Ehkä meillä onkin toivoa. Ehkä tänä jouluna meillä on lunta. Nimittäin viime yönä ja tänä aamuna on satanut lunta. Ainakin meillä. Uhuu! Ja tää on vielä semmoista... pakkaslunta. Siis pakkaslunta. Tää ei ole yhtään semmoista mössöä, pehmeentä, mistä voisi tehdä lumipalloja helposti. Joka on tosi hyvä. Ja tää on pari yötä jouluun. Ja vitsi mä oon fiiliksi. Täällä on tosi kivan näköistä. Ja täällä on niin paljon kirkkaampaa heti kun on lunta. Oi juma! Täältä tän pitäis tän joulun näyttää aina. Vitsi, se on ärsyttävää, kun ei nykyään enää joulukuussa lunta. Silloin kun mä olin nuori ja pieni, niin marraskuussa oli jo lunta. Mun synttäreiden aika oli jo lunta. Mut niin oli myös tänä vuonna. Mun synttäripäivänä niin oli lunta, joka oli tosi outoa. Mut se suli tosi nopeasti veke. Okei, mä vähän innostun liikaa ehkä tästä lumesta. Mut tää vaan tekee niin paljon jouluun, varsinkin mulle. Ja mä oon täällä pääkaupunkiseudulla ja täällä lähialueella joutunut näkemään niin monta lumetonta ja niin monta loskaista joulua. Joten katsotaas säätiedotus. Tällä hetkellä tää vettää Helsinki. Katsotaas. Lähempänä mua on Vantaankoski. Tää vettää, että nyt on nolla. Vaikka täällä on kyllä oikeesti -1. Maanantaina -1. Lunta tulee tiistaina pilvistä -. Keskiviikko -. Eli kaiken järjen mukaan meillä tulee olemaan valkoinen joulu. Mitä ihmettä? Ja huomenna sataa lunta vielä ja on pakkasta. Toi väitti, että on nolla, mutta kyllä täällä mulla ainakin oli -1, kun mä lähdin ulos. Tuleeko meille oikeesti valkoinen joulu? Nice! Alright. No, se siitä lumiintoilusta. Sen näkee sit keskiviikkona, mikä todellisuus on. Mä oon sit kaupoille hakemaan lahjapaperia. Mä valmistelin ensi viikkoa varten. Ja mun piti tänä kerran ostava sit siis mun vaarille viimeinen lahja. Mutta mä oon siirtänyt sitä nyt monta päivää. Mun piti hakea se jo perjantaina. Mutta ja eilen ja tänään mä oon siirtänyt sitä vaan koko ajan. Mut huomenna mä haen sen töiden jälkeen. Ja ne saa paketoida sen mulle. Nyt mulla on tossa pari pakettia, jotka mä saan paketoida itse. Ja ne on tosi vaikea tehdä. Ja niistä tulee varmaan menemään muutama mies työtunti. Ehkä. Ainakin sen yhden kohdalla, jonka mä säästän teille videolle. Mä haluan todistaa itteni, että mä oon hyvä. Ja mä tarvin siihen sitten jälkeenpäin soikon hyväksynnän. Että oliko se hyvä. Mutta, ja niin. Jotain hienoa tuli kotiin. Eilen postiluukusta. Voitteko arvata, mitä ne on? Mä sain paljon kommentteja teiltä, että teillekin oli tullut postiluukusta jotain paperista, jossa on hienoja kuvia hienoista asioista, mitä hankitaan vuoden loppuun mennessä. Voitteko arvata? No, te näette ne huomenna. Huomenna mä käyn läpi sen. Nyt se vaan innoissani. Joulu on niin... nyt mulla tuli se joulufiilis oikeesti kunnolla. Vaikka tässä on tehty kaikkea joulusta. Mut nyt... siihen on niin muu... Niin kuin ihan vaan pari päivää. Niin pieni hetki enää. Ja tosi jouluaatte voin herätä ja nousta sängystä ja... tai itse asiassa ei tarvii nousta sängystä. Mä laitan telkkarin päälle. Otan iPadin viereen. Ja nautin jouluohjelmista. Joulupukin kuumalinja. Pakko laittaa pyörit taustalle. Ja katsella niitä piirrettyjä koko aamu surutta sieltä peitomalta. Ai että! Vitsit, kuinka hyvistiin. Minkälaisia jouluaaton aamun perinteitä? Katsotteko te koskaan piirrettyjä? Tuli paljon hyviä jouluperinteitä. Moni käy kirkossa ja menee sukulaisille syömään. Mut katsotteko te niitä piirrettyjä aamuisin? Oletteko te liian vanhoja siihen? Koska mä ainakin näin niin kuin teoriassa on ehkä liian vanha siihen. Mut mä tykkään tosi paljon vaan ehkä lapselli soitua hetkeksi ja katsella niitä ihan fiiliksissä. Ja lumiukko piirretty. Joka vuotinen itku. Se on niin haikee. Mä odotan sitäkin jo. Se kuuluu siihen jouluun. Viime vuonna mä en kattonut sitä. Tänä jouluna mä pidän huolen, että mä katon sen. Ja viimeistelen mun aamupäiväni riisipurulla. Jonka jälkeen me lähdetään meidän serkuille viettämään joulua. Tästä tulee varmaan paras joulu hetkeen. Kiitos todella paljon, että katsoitte. Tää oli tämmönen pieni heads up, what's gonna happen? Mä olen menossa nyt kaupoille ja muihin hommiin, joten video tulee hiljemmasta teille. Pysykää mahtavina, nähdään huomenna, moi!